Joo, siis tänään me debunkataan Dimitrin poliittinen ohjelma, koska siis Dimitri on muka poliittinen, vaikka se ei tiedä mistään mitään. Mä nyt näytän, että se ei tiedä mistään mitään. Näin eikä tsekkaa tää sananvapausohjelma. Joo. Joo, nyt kun mä tälleen nopeasti tää vilkasen, koska siis vähän on lukenut nää jo, niin siis tää Dimitrin sananvapausosio on ihan semi-ok, niinku ei isoja virheitä. Joo, hyvä Dimitri, my boy, sä osaat jotain. Paitsi, löysin virran, kaikki mielipiteet on sallittuja. Tää on vaikka semmonen mielipide, että joku tahtoo vaikka tappaa kaikki muslimit, kaikki maahanmuuttajat juutalaiset, onko se sun mielestä sallittua? Niin onko sun mielestä sallittua? Niin. Kaikki mielipiteet on hyväksyttävää riippumatta mielipiteen ilmaisijasta. Eli sun mielestä joku voisi sanoa, että tapetaan kaikki ihmiset. Onko se hyvä? Ei ole. Niin Dimitri, ei näin. Maahanmuutto-ohjelma. Ei saa mennä saunaan uimahousut päällä. My boy Dimitri, mitä sä teet? Niinku, miksi sua kiinnostaa, meneekö joku saunaan uimahousut päällä? Niinku, katokse niiden, onko se joku homoistelu? Uimahousut, mä näin sen, blablabla. Niin Dimitri, mikä tää on? Miksi sua kiinnostaa tämmönen? No siis joo. Joo, niinku siis, nää on muuten ihan ok. Mut siis Dimitri tässä lukee, että pakolaiskiintiöstä on luovuttava. Niin mikä tää keissi on? Eikö sä halua auttaa niitä maahanmuuttajia? Ne on kuolemassa siellä niiden kotimaassa. Niin miksi me ei päästettäis niitä tänne, jos ne ei kuole? Niin miksi? Kaikki ihmiset on samanarvoisia, niin kuin Dimitri. Mikä tää on? Pelastetaan ne. Sä haluaisit pelastaa joku suomalaisenkin, miksei myös vaikka afganistanilaiset. Niin mikä keissi Dimitri? Joo, nää on aika näähän surkeet nää Dimitrin maahan, mut come on Dimitri, come on. Blää blää blää, niinku lopeta tämmönen Dimitri. Talousohjelma. Velkaantumisen pysäyttäminen on Suomen tärkein tavoite. Velat on tällä hetkellä alle nolla, on negatiivisessa korossa. Pankit maksaa, että Suomi ottaa lainaa, niin miksi Suomi ei ottaisi nyt lainaa? Se täytyy pysäyttää myöhemmin, kun korot nousee, mutta ei sitä nyt pidä niinku, kamaan, käytä sun järkeä Dimitri. Nollakorkoaikaan otetaan sitä velkaa. Jos sanot kaikki veroja täytyisi vähentää, niin millä sä maksit vaikka terveydenhuollon ilmaisen koulutuksen? Niin jos sä lasket veroja, niin rikkaat tulee vaan silloin rikkaa, miksi sä köyhät köyhemmiksi? Mikä järki? Jos sä tienaat 20 000 euroa kuussa, niin sä pärjäät 5 000 eurolla kuussa tosi hyvin. Miksi sulta ei verotettaisi 15 000 euroa, joka jaettaisi kaikille köyhille niinku? Come on, Dimitri. Kehitysapu. Täällä autetaan niitä maita, että niissä voisi tulla Suomeen kaltaisia maita, että köyhyys vähenisi maailmalla. Tää kehitysapu on sitä, Dimitri. Tässä autetaan maita, että ne pystyisi kehittyä Suomen tasolle. Sitten ne auttaa Suomea, jos Suomi joutuisi johonkin vaikka sotaan. Kaikki ihmiset on samanarvoisia, me täytyy auttaa niitä, jotka ei pärjää tällä hetkellä niin hyvin, että ne vois pärjätä investointi tää kehitysapu. Come on. Verosta blää blää blää, ei ole. Veroasteen vähennys auttaa vaan rikkaita. Me täytyy auttaa myös köyhiä. Koska rikkaat ei ole parempia kuin köyhät. Kummatkin työskentelee yhtä paljon. Blää blää blää. Siihen tää loppu. Dimitri, mä oon nyt vähän pettynyt tää. Sä oot ihan väärillä kujilla. Sä voisit parannut tätä aika paljon. Mä luotan sun Dimitri, my boy. Tää on aika huono ohjelma. Tää nyt älyttäisi mitään, mutta mä annan sun korjata tää, sit mä voin tulla uudestaan tähän. Mut joo, tilatkaa mun kanava silleen,